Ihan törkeen hieno. Olin suunnitellut, että vien Kepeille näin. Olin valmis kokeilemassa. Meni väärään puolelle Kepe. Tuli viime hetken mukaan. Ei. Sen takia sitä pitää käydä kokeilemassa. Joo. Meillä on vaan noita hykkarin nollia, nyt tarvittaisiin niitä jatinollia. Joo. Eikö sulla on hyppyseeri? Joo, yksi. Täältä sinun Kokkosen tieltä. Hellekisasta. Toi on oikeasti osallistuneet 5. Joo, se on vaan 5 mahdollista. On ihan puskista. Ei siellä mut vie. Viimeinen lähti vielä hänen kaiken paljon. Ai, mitä? Joo, upeeta lajia. Aito paikka.